Morjesta, Petteri Pro-Bikes Jyväskylästä. Tänään olisi tarkoituksena taustoilla näkyvästä Kawasakista teipata Stunt Freaks-tiimille tyylikkään näköinen stunttikampe. Elikkä teippa lähtee liikenteeseen siitä, että revitään vanhat tarrat pois pyörästä ja puhistetaan kaikki pinnat liuottimella. Brake-lineri on hyvä tähän hommaan. Ja sen jälkeen ruvetaan pistämään uutta teippiä pintaan. Tähän useisen Kawasakiin tulee Universal Ornament Set pohjateipiksi. Ja pohjateipin päälle teipataan Stunt Freaks-tiimin sponsorilokot ja ynnä muut tarrat. Ja totta kai happea huolella slogan. Teippi liimataan alkuperäisen maalin päälle, joka on hyvä asia siinä mielessä, että pyörän jatkomyyntiä ajatellen, niin pyörä voi myydä vielä alkuperäisissä väreissä poiskin. Liimataan suurin piirtein oikeankokoinen pala haluttuun paikkaan ja ylimääräiset teipit leikataan mattopuukolla pois ja voidaan liimata sitten jatkoksi. Ei tarvitse heittää roskiin näitä ylijäämäisiä paloja, vaan jatkaa niillä katteen teippaamista. Kuperien pintojen teippaaminen on kaikista vaikeinta, koska niissä teippi joutuu taivuttaa moneen suuntaan, kuten etulokasuoja. Ja siinä käytetään apuna hiusten kuivaaja, mikä on parempi vaihtoehto kuin kuumalla puhallin, mikä taas lämmittää teippiä liikaa. Teippaaminen on paljon helpompaa näin tehdä osissa, kun teippaisi kaiken kerralla, niin näin menee huomattavasti paremmin. Viimeistellään pyörä laittamalla, tässä tapauksessa sponsoritarrat ja muut logot. Kuten huomaatte kuvasta, niin pyörästä tuli aika eri näköinen 160 € tarrasarjalla ja 4 tunnin työtunneilla.